he made him. Yeah. Ja sitten päätetään aloittaa. No niin, nyt meitä kunnolla. No, mulla ei ole helmaa, mutta... Hyvin näkyy. Paperi, satsa. Damn. Sain aloittaa. Sain kuoli aloittaa. No, täytyy ottaa suojaa. Aloittakaa me. Tai sitten luodossa. Nainen ei kyllä tule prinsessalle. Tiedät kyllä minä vuosi. Y, K, K, N, D, E.